kaikille tähänkin hetkeen. Tämä on aika jännä, että Jumalalla tuntuu olevan nyt, hän haluaa puhua tällä viikolla meille lunastuksesta. Koska se on ollut nyt esillä monta kertaa. Ensin Jorma puhui lunastuksesta, sitten Sirkku tietämättä toisistaan ja nyt taas Sirkku mainitsi sen. Ja ennen jo tänne tuloa, kun mä vähän valmistelin tätä puhetta, niin mä sain myös sen, että se lunastus, että nyt Jumala haluaa jotenkin alleviivata tätä lunastusta. Silloinhan vanhan testamentin aikaan oli se suuri sovituspäivä aina vuosittain, joka nyt tunnetaan nimellä Jom Kippur. Ja silloin ylipappi Aaron eläinuhreilla niin kuin ensin hankki sovituksen itselleen ja sitten sovituksen koko kansalle. Ja siihen sisältyi myös semmoinen veren piirskottaminen. Ja ne oli tarkat säädökset, mitä Jumala oli antanut, että millä tavalla ne eläinuhrit ja kaikki se temppelipalvelus piti suorittaa. Ei hutiloiden eikä sinne päin, vaan just niin kuin Jumala oli määrännyt. Koska siinä oli se merkitys, että se oli esikuvallista kaikki. Ja se kaikki niin kuin osoitti siihen tulevaan uhriin, siihen Jumalan antamaan uhriin. Ja siksi se piti tehdä kaikki oikein. Täällä 3. Mooseksen kirja ja luku 16 jakeessa 14 puhutaan siitä, kun niitä uhrieläimiä sitten teurastettiin ja sitten ylipapille sanottiin, että ottakoon hän sitten mullikan verta ja piirskottakoon sitä sormellaan armoistumen päälle itäpuolelle. Ja armoistumen eteen hänen on piirskotettava verta sormellaan 7 kertaa. 7 on täydellisyyden luku, mutta sillä on muutakin merkitystä tässä. Ja jotenkin, että sormellaan piirskottaa, että se oli se astia ja sormella. Ei sitä paljon verta kyllä sitä lentänyt sillä yhdellä sormella. Mutta kuitenkin se piti tehdä 7 kertaa. Sillä oli merkityksensä. Ja itse asiassa Jeesuksen veri vuodatettiin 7 kertaa. Ensin tuntui, että no miten niin 7, että yhden kerranhan Jeesus ristillä kuoli. Mutta siinä tapahtui jotakin 7 kertaa. Ensinnäkin Jeesus hikoili verta siellä Getsemanessa. Se oli se ensimmäinen kerta. Sitten toiseksi sotilaat löivät häntä kasvoille nyrkillä ja kepillä. Ja jälleen veri vuosi. Ja kolmanneksi häntä ruoskittiin sillä roomalaisella ruoskalla, joka ei ollut ihan pieni juttu, vaan se kyllä repi rikki sen koko selän. Ja sitten neljänneksi häntä kiskottiin parrasta. Kyllä siinäkin saa veren vuotamaan. Ja viidenneksi se orjan tappura kruunu painettiin hänen päähänsä. Mistä Sirkkukin äsken mainitsi, oli se orjan tappura kruunu. Erikoinen merkitys, mikä Sirkku toi äsken esille, että oli se kirous ensin tullut, että orjan tappuroita se maa sinulle kasvaa. Mutta nyt sekin kirous poistettiin sillä orjan tappurakruunu ja sen veren vuodatuksen kautta, mikä tuli siitä. Orjan tappurassa on pitkät, kovat, terävät piikit ja ne kyllä varmasti upposi sinne päähän. Sitten kuudenneksi Jeesuksen kädet ja jalat lävistettiin isoilla nauloilla. Ja itse asiassa se ei mennyt kämmenestä läpi, vaan siitä ranteesta semmoinen kaksihaarainen iso naula, jotta se ruumiin paino, se käsi kesti sen ruumiin painon. Että jos se olisi ollut kämmenestä, niin ne olisi niin kuin hajonnut ne luut siitä painosta. Ja seitsemänneksi vielä kylki lävistettiin keihäällä. Et jotenkin se Jumala, kun valmisteli tätä sovitusta ja lunastusta, niin se meni tarkasti. Se oli tarkasti suunniteltu ja valmisteltu siinäkin, että sitä verta piti pirskottaa 7 kertaa. Ja se oli jo kuva siitä, että Jeesuksen veri vuotaa 7 kertaa.
Ja tässä kaikessa näkyy se Jumalan rakkauden suuruus ja se syvyys. Ja se meidän arvomme, se ihmisen arvo, että Jeesuksen veri piti vuotaa. Ja se piti olla se sovitus, se piti olla niin täydellinen, se piti olla niin loppuun suoritettu, että siitä ei jäänyt mitään vaille. Ei mitään jäänyt puuttumaan, niin kuin Jeesus ristillä huusi, että se on täytetty. Se oli kokonaan täytetty meidän puolestamme. Ja se sovitus, mikä eläinuhreilla suoritettiin, kylläkin Jumalan ohjeiden mukaan, mutta kuitenkin se sovitus pystyi vain niin kuin peittämään ne synnit, niin että ne ei ollut enää Jumalan kasvojen edessä. Mutta ne ei poistanut sitä syntiä. Mutta kun Jeesuksen uhri poisti ne synnit, niin kuin Raamattu sanoi, että ne synnit otettiin pois. Niitä ei vaan peitetty jonnekin piiloon, vaan ne otettiin pois. Ja kun jotain otetaan pois, niin sitä ei enää sitten ole. Amen. Ja tästä lunastuksesta, niin mä luin semmoisen hyvin kuvaavan tarinan Derek Princein tämmöisestä hartauskirjasta Julista Jumalan sanaa. Se on muuten tuolla meidän kirjapöydällekin semmoinen tiiliskiven kokoinen paksu opus. Tosi hyvää ja syvällistä tekstiä aina jokaiselle päivälle. Niin hän kertoo siinä tarinan pojasta, joka ei varmaankaan ole tosi tarina, mutta se on niin kuvaava. Se poika niin kuin veisteli itselleen laivan, semmoisen, mitä hän sitten lähti uittelemaan sinne meren rannalle. Mutta kuinka ollakaan sitten tuuli kääntyi ja se tuuli vei sen laivan sinne merelle ja poika menetti sen laivansa, se ei saanut sitä enää takaisin. Mutta sitten nousuvesi toikki sen takaisin rantaan sen veneen ja joku mies löysi sen sieltä ja hän totesi, että hieno laiva ja hän myi sen jollekin kauppiaalle, joka laittoi sen sitten näytöikkunaansa ja niin kuin myyntiin. Ja tämä poika, kun käveli siellä, niin hän näki sen laivansa, että tuossa ikkunassa on se minun laiva. Mutta hän ei pystynyt todistamaan, että se on hänen. Ja hän totesi, että hän on pakko ostaa se takaisin, jos hän aikoo sen saada. Ja niin hän hankki itselleen jotakin pikkutienistejä, niin että hän sai hankittua sen tarvittavan rahan. Ja sitten hän meni sinne kauppaan ja osti sen laivan. Ja se oli hänelle rakas. Ja hän niin kuin pani sen rintaansa vasten, että minä tein sinut, minä ostin sinut ja nyt sinä olet minun. Ja minusta tämä kuvaa niin sitä, mitä Jeesus sanoo meille, että minä tein sinut, mä loin sinut ja sitten minä ostin sinut vielä ja nyt sinä olet minun kaksinkertaisesti. Jeesuksen piti lunastaa, ostaa meidät takaisin, kun se syntilankemus oli vienyt meidät sinne vihollisen ulapalle ja vihollisen leiriin. Niin Jeesuksen piti lunastaa meidät omakseen, ostaa meidät takaisin omakseen. Ja nyt me ollaan kokonaan Jeesuksen. Me ollaan täysin lunastettuja. Jeesus oli se uhrikaritsa, Jumalan karitsa, joka otti pois synnin. Ja jotakin tuosta Jeesuksen syntymästä. Muutama vuosi sitten Pasi Turunen, Patmoksen toimitusjohtajan nimikkeelläksi hän on, niin kirjoitti semmoisen mielenkiintoisen kirjoituksen tästä Jeesuksesta ja Jumalan karitsasta. Silloin niihin Raamatun aikoihin niin kaupunkien ympärille tai läheisyyteen rakennettiin semmoisia torneja, jotka toimisivat myös niin kuin vartiopaikkana ja semmoista niin kuin suojana. Ja Betlehemin lähelläkin oli semmoinen torni nimeltänsä Migdal Eder. Ja siellä alakerrassa oli sitten niin kuin talli, eläinsuoja, missä oli sitten myös lampaita. Ja se oli lähellä Betlehemiä, jossakin 1,5 kilometrin päässä. Ja siitä oli Jerusalemia jotain 6,5 kilometriä, se oli siinä välimaastossa. Ja
Ja juutalaisen rabbiinisen perimätiedon mukaan niin se oli sillä lailla erityinen torni, että siellä kasvatettiin siinä lähistöllä, niin kuin niissä lammaslaumoissa, kasvatettiin niitä uhrieläimiä. Ja sitten ne paimenet, jotka niitä paimensi, nekään ei ollut ihan tavallisia paimenia, vaan ne oli koulutettu ihan semmoisen rabbiinisen lain mukaan, että he osasivat tehdä sen kaiken oikein. Raamatussa mainitaan 2 kertaa tämä torni. Se on ensin tuolla 1. Mooseksen kirja 35 ja 21. Siinä tilanteessa, kun Benjamin oli syntynyt ja Raakel menehtyi siihen synnytykseen. Ja kun Raakel oli haudattu, niin he lähtivät sieltä eteenpäin ja sanotaan, että Israel lähti sieltä ja pystytti telttansa Migdal Ederin tuolle puolen. No siinä ei puhuta siitä asiasta sitten sen enempää. Mutta sitten Miika kirjoittaa myös siitä. Miika, luku 4 ja jae 8. Täällä sanotaan, että sinä karjatorni, tytär Sionin kukkula, sinulle tulee entinen valta, saapuu tytär Jerusalemin kuninkuus. Ne oli siis tämmöisiä karjatorniksi nimitettyjä. Ja tässä puhutaan siitä samasta Migdal Ederin tornista. Ja siellä Luukkaan evankeliumissa muistetaan siinä jouluevankeliumissa, kun paimenet tuli kedolla ja enkeli tuli ilmoittamaan heille, että teille on syntynyt vapahtaja Betlehemissä ja menkää katsomaan, että teillä on merkkinä se, että siellä on lapsi kapaloituna seimessä. Ja juuri näille paimenille, jos tämä pitää paikkansa, tämä perimätieto, että nämä oli juuri niitä paimenia, jotka paimensi sitä uhrilammaslaumaa. Niin niille oli ihan päivän selvää, että missä se talli on. Se on se karjatorni. Se ei ollut mikä tahansa talli. Niiden ei tarvinnut etsiskellä siellä pimeässä yöllä, että mikä talli se on Betlehemissä. Siellä oli varmasti monta tallia. Vaan he tiesivät, että se on se talli, missä aina tapahtui se, että kun syntyi kavitsa, niin se tarkastettiin, papit tai nämä paimenet, koulutetut paimenet tarkasti, että se on virheetön. Koska uhrikavitsan piti olla virheetön. Se ei saanut olla vammautunut eikä jotenkin semmoinen puutteellinen, vaan se piti olla virheetön. Ja sitten kun se kavitsa oli tarkastettu ja todettu virheettömäksi, niin mitä sille tehtiin? Se kapaloitiin ja pantiin seimeen. Kapaloihin sen takia, ettei se pääse loukkaamaan itseään ennen kuin se uhrataan. Ja nyt kun paimenille ilmoitettiin, että siellä on nyt lapsi seimessä, se on teille merkki tästä vapahtajasta. Ne heti niin kuin yhdisti sen. Olihan ne nähnyt monta kertaa, kuinka se kavitsa oli kapaloitu sinne seimeen. Ja nyt siellä onkin sen kavitsan paikalla lapsi. Niin heidän ei tarvinnut haiskella sitä, vaan se oli heille heti selvää. He, niin kuin Raamattu sanoo siellä Luukkaan evankeliumissa, että he menivät kiiruhtaen. Ei heidän tarvinnut haiskella, vaan he suoraan kiiruhti sinne tiettyyn siihen tuttuun talliin ja katsomaan, että ai nyt siellä kavitsan paikalla onkin vauva, ihmislapsi. Eli Jeesus, Jumalan kavitsa, otti heti syntyessään jo sen eläinuhrin paikan. Nyt se eläinuhri sai väistyä ja Jumalan kavitsa tuli sen tilalle. Ja tästä kavitsasta, mä vähän tutkin sitä kavitsa-asiaa, mitä Raamattu puhuu siitä kavitsasta, niin Johannes Kastajahan oli niin kuin valmisti tietä Jeesukselle. Ja kun Johannes oli kastamassa ihmisiä siellä Jordanilla, ja sitten Jeesus saapui sinne,
Ja Johannes tunnisti Jeesuksen, että tässä nyt on se maailman vapahtaja, jolle hän on niin kuin raivaamassa tietä, valmistamassa tietä. Niin täällä Johanneksen evankeliumi luku 1 ja 29 sanotaan, että seuraavana päivänä Johannes näki Jeesuksen tulevan luokseen ja sanoi, millä tavalla hän ilmoitti ihmisille, kuka tässä nyt on. Hän sanoi, että katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Hän ei sanonut, että tässä on nyt se vapahtaja, tässä on nyt se Messias, mitä te olette aina odottanut, vaan hänet ilmoitettiin Jumalan karitsana, joka ottaa pois maailman synnin. Hän ottaa ne pois, niin että niitä ei sitten enää ole. Ja vielä siellä jakeessa 36 taas ja 35. Seuraavana päivänä Johannes oli jälleen siellä 2 opetuslapsensa kanssa. Ja nähdessään Jeesuksen kävelemässä hän sanoi, katso Jumalan karitsa. Eli tässä niin kuin osoitettiin jo heti ihmisille, että tämä on se karitsa, tämä on se uhri, joka teidän edestänne annetaan, joka ottaa pois sen synnin niin, että ihminen voi olla vapaa. Ja tuolla ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luku 5 ja 7 puhutaan pääsiäislampaasta. Juutalaiset oli tottunut siihen, että aina pääsiäisenä uhrataan se pääsiäislammas tiettyjen rituaalien mukaan. Ja se oli heille niin kuin semmoinen tuttu asia. Ja he osasivat niin kuin heti mieltää ja yhdistää sen, että pääsiäislammas, mitä se merkitsee. Se on se lammas, joka uhrataan pääsiäisenä. Ja täällä sitten sanotaan siitä pääsiäislampaasta, että puhdistakaa pois vanha hapate, että olisitte uusi taikina, niin kuin te olettekin happamattomia. Onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Pääsiäislammas, joka nyt on Kristus, on teurastettu. Ja Pietari kirjoittaa myös, että meidät on lunastettu karitsan kalliilla verellä. Ei yhtään sen enempää eikä vähempää. Meidät on lunastettu. Ostettu takaisin. Sitä se merkitsee lunastaminen. Sitten mä vähän katsoin, että mitä muuta Raamattu puhuu tästä karitsasta. Ja yllätyksekseni huomasin, että ilmestyskirjahan puhuu kaiken aikaa karitsasta. Ei siellä puhuta niin kuin, että Jeesus tai vapahtaja tai Messias tai Immanuel, ei tämmöisillä nimillä ollenkaan, vaan koko ajan puhutaan karitsa. Ihan niin kuin Jumala haluaisi oikein painottaa ja tuoda niin kuin alleviivata sitä, että tämä on se uhri, tämä on se, joka on teidän edestänne uhrattu, että te saatte olla vapaat. Katsotaan vähän näitä. No ilmestyskirja 5 ja 6. Siellä puhutaan heti karitsasta. Johannes sanoo, että minä näin, että valtaistuimen ja 4 olennon keskellä ja vanhinten keskellä seisoi karitsa. Se oli ikään kuin teurastettu. Eli siellä iankaikkisuudessakin niin kuin, ne Jeesuksen arvet on näkyvillä. Niin kuin jostakin laulussa sanotaan, että hänen haavoistansa hänet tunnen. Hän on ikään kuin teurastettu. Eli siellä niin kuin koko ajan on niin kuin nähtävillä se, että tämä on se karitsa, jolla on ne arvet ja joka niin kuin kärsi teidän puolestanne. Se on koko ajan niin kuin läsnä se asia siellä. Sitten ilmestyskirja 6. luku, siinä puhutaan niistä sineetistä. Kun täällä aikaisemmin todettiin, että karitsa on ainoa, joka on arvollinen niitä avaamaan, niin sitten karitsa on se, joka avaa ne sinetit. Minä näin, kun karitsa avasi ensimmäisen niistä 7 sinetistä ja sitten tapahtui sitä ja tätä. Ja
siinä edetään aina, kavitsa avaa toisen, 3., 4., 5., 6. sidetin ja aina tapahtuu tiettyjä asioita sen jälkeen. Mutta se on aina kavitsa, joka ne avaa. Ja sitten vielä 7. sinetti siellä luvussa 7. Mutta siinä luvun 7, 14 jae sanoo, että nämä ovat, kun hän kysyttiin, että ketä nämä on nämä valkeisiin vaatteisiin pukeutuneet, niin minä vastasin hänelle, Herrani, sinä sen tiedät. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne kavitsan veressä. Ja sitten jäi 16 ja 17. Ei heille enää tule nälkä eikä jano, aurinko ei satu heihin eikä mikään helle, sillä kavitsa, joka on valtaistumen keskellä, paimentaa heitä ja johdattaa heidät elämän vetten lähteelle. Ja Jumala pyyhkii pois kaikki kyyneleet heidän silmistään. Kavitsa paimentaa sielläkin laumaansa meitä. Sitten ilmestyskirja 19. Tässä on ne pasuunat välissä ja monenlaista asiaa kerrotaan tässä välissä. Mutta sitten siellä luvussa 19. Siellä tulee ne kavitsan häät. Hääateria. Niin, ne on kavitsan häät. Me mennään naimisiin kavitsan kanssa. Me ollaan se morsian. Luku 19 ja 7. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä kavitsan häät ovat tulleet. Hänen morsiamensa on laittautunut valmiiksi. Ja hänen annettiin pukeutua puhtaaseen, hohtavaan, pellava vaatteeseen. Se vaate on pyhien vanhurskaat teot. Kavitsan ansiota kaikki. Ja se jäi 9. Enkeli sanoi minulle, kirjoita, autuaita ne, jotka on kutsuttu kavitsan hääaterialle. Vielä hän sanoi minulle, nämä ovat tosia Jumalan sanoja. Et jotenkin kun tätä ilmestyskirjaa on lukenut, niin se kavitsa-ilmaisu on niinku tuttu. Se on jotenkin mieltänyt, että no se on niinku yksi nimien joukossa, kavitsa. Mutta jotenkin mulle nyt alkoi tässä, kun mä näitä luin ja katsoin, niin valkenemaan se, että ei se ole pelkkä nimi, vaan mä uskon, että Jumala tässä on halunnut korostaa sitä, että se on se kavitsa, se on se uuhovikavitsa, joka on teidän edestä annettu, joka on teurastettu, jonka veri vuosi 7 kertaa, niin että siitä tuli täydellinen lunastus, täydellinen hinta, täysi hinta on maksettu. Ja vielä täällä luvussa 21 puhutaan uudesta Jerusalemista. Ja siellä jakeessa 27 sanotaan siitä Jerusalemista, että eikä sinne pääse mitään epäpyhää, ei ketään iljettävyyksien tekijää eikä valehtelijaa, vaan ainoastaan ne, joiden nimet on kirjoitettu kavitsan elämänkirjaan. Sekin on kavitsan se elämänkirja. Ja luku 22 ja jae 3. Mitään kirousta ei enää ole, niin kun ne kiroukset on kaikki voitettu. Siellä on Jumalan ja kavitsan valtaistuin ja hänen palvelijansa palvelevat häntä. Valtaistuinkin on kavitsan. Ja vielä palataan vähän siihen lukuun 21. Siinä jakeessa 22. Puhutaan temppelistä. Ei siellä uudessa Jerusalemissa ole temppeliä, sitä ei tarvita, koska siellä on toisenlainen temppeli. Mutta temppeliä minä en siinä nähnyt, sillä sen temppelinä on Herra Jumala, kaikkivaltias ja kavitsa. Kavitsa on temppeli, elävä jumalallinen temppeli.
Ja 21 luku vielä ja 23 sanotaan siitä uudesta kaupungista, että kaupunki ei tarvitse valokseen aurinkoa eikä kuuta, sillä Jumalan kirkkaus valaisee sen. Ja sen lamppuna on kavitsa. Kavitsa on niin kuin kaikissa rooleissa siellä. Ja tämä kavitsa-nimi tai niin kuin termi on tässä ilmestyskirjassa ainakin 15 kertaa. Et jotenkin niin kuin tuli semmoinen olo, että Jumala halusi niin korostaa sitä, että se on kavitsa. Se on se, joka on meille sovituksen ja lunastuksen hankkinut. Ja se on täydellinen. Me saadaan olla niin kuin levollisia siinä Jumalan armossa ja siinä sovituksessa ja siinä lunastuksessa. Jumalan armo on iankaikkisesta iankaikkiseen sama. Aamen.